No niin, mulla on tässä 7 erilaista munaa. Ensimmäisenä on tämmönen muumimuna. Toisena on Hot Wheels-muna. Kolmantena on Ronin yllätysmuna. Neljäntenä on tämmönen Tiny Tin Egg Turbo. Neljäntenä on Tiny Egg Batman. Viidentenä on Pandan suklaamuna. Ja sitten 7. on Kinder Surprise. No niin, tämä muumimuna just avasin ja maistoin, niin tämä on täyskymppi yhdistettynä tähän yllätykseen. Täältä tuli tämmönen hattipatteja. Niin, täyskymppi on tämä muna. Tämä Hot Wheels-muna oli ihan hyvä. Suklaa ei ollut niin hyvä kuin tuossa muumissa, mutta tässä oli hieno yllätys, jossa sai tämmöisen auton kustomoija. Eli arvosana 9. No niin, tässä on Ronipakin muna. Eli arvosanat sanan 8. Sen takia, että suklaa oli kaikista huonoin näistä, mutta lelu oli ihan jees, mutta se ei kunnolla toiminut tämä jojo. No niin, tässä on Tin Eggin tämä muna. Tämän minä käytännössä ostin vaan tämän kuosin takia, kun minä tykkään Turtlesissa. Ja yllätyskin oli ihan jees. Ja minä annan tälle numeroksi 8. Ja niin tässä on toinen versio Tin Eggin munasta, niin tämänkin otin vaan kuosin takia, eli yllätyksenä samoja karkkeja, niin arvosana 8. Sitten oli tämmönen pandan muna, niin mä annan tästä 6. Suklaa oli ihan jees, mutta tämä yllätysvärikynä ei toiminut kunnolla tässä. Ja viimeisenä oli Kinder Surprise. Mä annan pelkästään suklaan perusteella tälle 10. On paras suklaa ja 2 ei ollut tuo yllätys, tommonen Supergirl. Oli hirveän hankala laittaa tää viittaakin päälle, kun se oli niin plastinen.